Joo, se oli ihan mahtavaa. Se oli Suomessa silloin. Hello, se on Demoninen täällä. Ja mun kanssani tällä sohvalla tänään Suomea Euroviisuissa edustava Saara Aalto, morjesta. Moi. Me kilpaillaan tänään 5 sekunnin haasteessa, joka on Euroviisu Edition. Oh no. Apua, paljastuiko tässä sitten, ettei tiedäkään mitään Euroviisuista tai jotain? No ainakin mun osalta. Ei, kyllä mä jotain tiedä. Mut mun mielestä tässä on niin hyvät tasajaot, että kuitenkin vastakkain musiikin maisteri ja sit ihminen, jolla ei olisi rytmitajua. Aha, eli siinä niin on niinku lähtökohdat, jotka meillä on tähän kilpailuun. Ja säännöt on tutut. Me kysytään toisiltamme kysymyksiä ja 5 sekuntia aikaa sanoa 3 ensimmäistä asiaa, mitkä tulee mielen päälle. Okei. Okay. Miten aika lähtee? Aika lähtee, kun sun lause loppuu. Aha, okei. Okay, hyvä. 3 Suomen Euroviisun edustajaa. Hanna Pakarinen, Lordi ja Stig. Eikä ollut! Mikä Stig? Se oli UMK silloin joskus, kun ei. Se oli. Mutta ei se silloin päässyt edustamaan. Mä olisin voinut sanoa sut. No oisit, niin oisitkin, niin. Kuka on sun muuten all time favorite? Jo sitten ei saa sanoa Suomen Euroviisun edustajista. Kyllä mä tosi paljon tsemppasin Krista Siegfriedsiä. Musta sillä oli, niin, sillä oli mun mielestä mahtava asenne ja semmonen tosi ihanan semmonen kansainvälinen meininki siinä. Sun vuoro. Okay. 3 parasta paikkaa Euroviisujen katsomiseen. Kotona, baarissa, Senaatintorilla! Joo! Senaatintorilla! No, mulla tuli semmoinen olo, että siellä ne varmaan tulee näkymään ensi keväänä, kuule. Ottakaa patentti yle. Se tuli varmaan mielenkiintoa sitä X-Factor-jutusta, että Senaatintorilla oli paljon ihmisiä, että sinne screen ja kaikki kattoo sieltä. Ei niin joo. Hei, kato! Tää on valmis idea. Mä toivon joskus näitäkin videoita näytetään Senaatintorilla. Tai sitten, kaikilla varmaan ovat kännykät, ne Senaatintorilla tälleen kattoo siellä näin kännyköistä. 1 piste sulle, sä siirryt johtoon. Okei, okay, no niin, seuraava. No ihan järkytään vaikeita. Mistä me tiedetään, onko nää totta? 3 maata, jotka eivät koskaan ole voittaneet Euroviisuja. Kiina, Japani, Vietnam. Siinä saitte! Se oli kompa kysymys. Hei, tuo oli jo mahtavaa. Se oli hyvä vastaus, koska mä panikoin hetken. Mä käytin 4 sekuntia siihen, että mä mietin Euroopan maita. Sitten mä tajusin, niin, että siinä ei kysytty Euroopan maita. Ei kysyttykään. Boom. Noniin. Apua, mä jännittää. 1-1. 3 tapaa shokeerata Euroviisuissa. Olla alasti, olla kännissä, tulla hevosen kanssa. Tai nää kaikki 3 samaa aikaa. Mistä tuo tuli? Eläimet on kielletty jo sillä lavalla, mutta nimenomaan se toimisi. Eläimet on kielletty? Ne on kielletty. Et mä ois voitu aloittaa sillä, että se lokki olisi ollut vaikka se shokeerava tekee niin hevosen kokoinen sama. Mutta hei, kelpo piste. Ei, se tuli sieltä, joo. No niin. 3 sanaa, jotka tulee mieleen Euroviisuista. Tuulikone, se diskomies ja saxophone guy. Mikä saxophone guy? Se on se epic sax guy. Niin, juu. Tää oli se sana, mitä mä etin. Epic sax. Mutta kyllä se varmaan meni, että se hyväksytään. Sitten oli tää hopeapukuun pukeutunut Ukraina. Joo, se oli ihan mahtavaa. Se oli Suomessa silloin. Ollaanko me 2-2 tilanteessa? En mä tiedä enää. Mä sanoin, että me ollaan tasoissa tällä hetkellä. Okei, sovitani. 3 mieleen painuvinta Euroviisu-asua. Asua! Apua! Conchita Wurst! Krista Siegfried! Lordi! Mä en tiedä, mitä sä olit vastaamassa, mut kun mieleen painuvinta esitystä. Niin, just kun mä sain. Nyt meni ihan uusiksi. Mut noi on jopa semmosia niinku, että mä muistan, koska Kristal tuli kohu siitä, kun sehän oli niinku Hämekossa. Ja sitten oli Conchita Wurstilla oli tää upea Phoenix-linnu. Se oli niin ihana. Ja Lordi ei tarvitse selittää. Niin. Silloin oli se 4 tuulen hattu päässä, vitsi mikä kohu. Noniin, 3 kuuluisinta Euroviisun edustajaa. Conchita Wurst, Lordi ja... Come on! Hei! Jäiks muut joku tosi hyvä? Appa. Mut en mä tiedä, kenen mielestä kuuluisinta periaatteessa, mutta no, siis... No varmaan Abba. Omasta mielestä, mutta Abba varmaan menee Abba silloin. Abba on se on aika, niin kuin, aika basic. Niin, mä tunnen enemmän sen Sillimerkin. Mä en oo koskaan niin sen Abbaa kuunnellut. Mä rakastan Abbaa. Mutta eiks Mamma Mia niitten? On. Millä biisillä ne edusti Euroviisuja? Mamma Mia! Ei. Se on legendaarinen esitys, eikö sä oon nähnyt sitä? Kyllä mä varmaan saan sen mielen päälle. Et sä tiedä. Tää on siis se on kuitenkin se The Euroviisu-biisi, minkä kaikki tietää. Onko se? Sä voit kertoa. Oot sä oikeesti siis, et oikeesti tiedä? Oot sä hyvä näyttelemä? En mä nytkin saa ihan oikeesti. Siis jos toi 5 sekunnin summeri on paineistava, niin Saara Aalto tällä sohvalla vasta paineistaa. Noniin, se on Waterloo. I was defeated, you won the war. Waterloo! Sanoko mitä?
Olisin varmaan veikannut Beatlesin biisiksi, jos olisit kysynyt. Jäätävää. Oikeesti jäätävää. Se on niinku legendaarinen esi. Tiesittehän te kaikki. Aivan siis. Mennäänkö me eteenpäin? Mennäänpä. Niin vielä tää yksi ihminen. No niin. Jäätävää. Kolme artistia, jotka haluaisit fiittaamaan Euroviisun esitykseesi. Beyoncé, Adam Lambert ja Conchita Wurst. Mä oon suunnitellut mun esityksellä. Beyoncé, Adam Lambert ja Conchita jotenkin tulee. Mä en tiedä ihan tossa niinku loppumetreillä, että mitä meidän kilpailussa tapahtuu, mutta mä romahdin viimeistään tossa Abba-kohdassa. Sä klaarasit Saara-Alto sun viimeisen kysymyksen ja sä voitit tän kilpailun. Ensimmäinen voittoni elämässä. Nyt on tää kilpailu jännitetty. Seuraavaksi me jännitetään sun esiintymisiä UMK:ssa ja sen jälkeen siellä Euroviisuissa Portugalissa. Toivottavasti tuot Suomelle voiton. Yritän parhaani. Kiitoksia. Kuten Abba-kon sanaa. Mä lupaan, että mä muistan sit sun biisin, vaikka mä Abban biisiä muistan. En usko sun sanaa, mutta tota niin, kiitos tästä. Kiitos Saara-Alta.